mun mielestä ainakin varsinkin uutena artistina pitäisi olla mahdollisimman sellainen avarakatseinen, että joku sanoo vaikka esimerkiksi, että Spotify on huono juttu, mutta mä en pidä sitä itse ollenkaan huonona juttuna, että sieltä moni pääsee käsiksi mun musiikkia kuuntelemaan sitä ja sitten taas se tulee näkyy niin kuin muissa jutuissa niin kuin plussana, esimerkiksi sanotaan vaikka keikat. Kyllä se on niin kuin ihan täysin mahdollista, koska justiin tämä verkko ja nämä mediat, mitä meillä siellä nykyään on, niin ne mahdollistaa kaiken tällaisen. Tää nyt tällä hetkellä omaa tilannetta miettii, niin kyllä sitä on niin kuin hyvin pitkälle päässyt ilman mitään levyyhtiötukea tai tällaista. It's your boy, that could be insane. Now this be something that won't eradicate. And all I gotta say, I'm coming hard, I'm coming very hard, I never hesitate, yo, I levitate, not like 420. Elikkä Vapamedian lukijoille, käykää tsekkaas dakojunior.com. Hyvää alkanutta vuotta jokaiselle, nauttikaa.